Consolis Parma is a leader in the Finnish precast concrete industry construction market, specializing in designing and manufacturing high-performance concrete solutions. With 15 locations across the country, it employs around 750 people. Parma is part of the Consolis Group, the European leader in precast concrete. Parman tehtailla on käytössä noin 160 siltanosturia ja niistä suuri osa on tuotantokriittisiä. Meille se tarkoittaa sitä, että niiden turvallinen käyttö ja käyttöaste täytyy olla korkea. Kunnossapitokartoituksessa 2018 havaittiin, että meillä on useita eri toimintatapoja eri tehtaiden välillä. Nosturihuolto oli joko ulkoistettu kokonaan osittain tai tehtiin omin voimin. Havaittiin, että etenkin suunnitelmallisuudessa ja läpinäkyvyydessä on tulevaisuuden tarpeisiin nähden kehitettävää. Koska Parman tehtaat sijaitsevat usealla paikkakunnalla, tarvittiin kumppani, joka pystyy vastaamaan tähän haasteeseen. Yhdessä rakensimme toimintamallin, jonka tavoitteena on turvallisuuden nostaminen, nostureiden käyntivarmuuden parantaminen sekä kunnossapitokustannusten optimointi. Tätä tukee myös Konecranes-portaali. Konecranes was able to place its nationwide crane maintenance network at Consolis Parma's disposal, including a tailored crane maintenance development path and relevant operating models. Implementation of the project was carefully planned and coordinated for each Consolis Parma factory. Konecranes held training for its service technicians in order to ensure that no compromises were made in terms of safety and that production could continue without hitches during the maintenance work. Yhteisen toimintamallin hyötyjä ovat olleet muun muassa työturvallisuuden parantaminen tuomalla puutteita esiin, töiden suunnitelmallisuuden ja läpinäkyvyyden parantaminen, tuotannon muutoksiin nopea reagointi sekä laitteiden elinkaaren hallinta. Konecranes personnel also visited each factory, going through the roles and responsibilities of Consolis Parma's employees in daily operations. Following implementation, every factory holds monthly maintenance reviews. Management-level meetings are also held regularly for charting the status and needs for improving collaboration throughout Finland. Vuoden 2019 alkaneen yhteistyön aikana töiden suunnitelmallisuus ja läpinäkyvyys on parantunut ja lisäksi kerätyn datan perusteella pystymme tekemään parempia kunnossapito- ja investointipäätöksiä tulevaisuudelle.